hellästi. Hellästi. Pitää muistaa juoda veiti alat suusta. Mä tykkään tästä puolesta. Mä tykkään susta. Oikein paljon tervetuloa Hellästi podcastin pariin. Täällä mun vieressä studiossa on rakas ystäväni Meeri Toivonen. Ja vieressäni istuu aivan ihana ja uskomaton, myöskin rakas ystäväni Lotta Svensk. Ihana! Täällä me ollaan. Ja tänään meillä on vähän semmoset... Vituttaa suomeksi. Vähän sellaiset. On vähän semmoiset raskaat energiat. Niin päätettiin, että tänään me tehdään tää just niillä energioilla, mikä meillä on. Eikä yritetä mitään muuta. Kyllä, eli tässä Hellästi podijaksossa niin ehkä sivutaan hieman ärsytystä, juurikin sitä vittuuntuneisuutta, epäonnistumista ja ehkä just näitä semmoisia kipukohtia, mistä tämä koko meidän podi varmaan sai alkunsa. Että miten olla itselleen armollisempi ja miten tuoda sitä itsemyötätuntoa, niin tuntuu, että tämä jakso on nyt juurikin semmoinen, että jos itse olet semmoisissa raskaissa fiiliksissä, niin toivottavasti nyt tästä saat sitten jonkinlaista vertaistukea. Kyllä. Ja mulle ehkä vaikeinta on niinku oikeasti olla silleen aidosti ärsyyntynyt, koska tää on niinku ärsyttävää, että mä oon toksisesti positiivinen. Tai silleen, että välillä se menee semmoisen toksisuuden puolelle. No mä just olin silleen, että ootko se sun mielestä toksisesta? Vähän. Mutta miten se näyttäytyy? Koska mulle sai jotenkin näyttänyt pelkästään vaan niinku positiivisena. Mikä se on se toksisuus? Se toksisuus menee ehkä siihen, että mä en niinku sallii joskus sitä ärsytystä itselleni. Että niinku sitä semmoista, niinku, että mulla ei olisi oikeutta olla vittuuntunut asioihin. Mä kyllä vähän tunnistan mutta sitten mulla meni taas sinne niinku ihan toiseen ääripäähän. Kun puhuttiin vaikka edellisessä jaksossa niin kuin self-helpistä, niin se meni jotenkin niin vahvasti sinne, että on oikea tapa. Niin. On oikea tapa niin kuin hoitaa itseään. Joo. Ja se tarkoittaisi, että koko ajan pitäisi olla niin älyttömän tietoinen ja älyttömän mindful ja kiitollinen. Ja kiitollinen kaikesta paskasta. Ja niin kuin, kyllähän niin voi tehdä ihan ehdottomasti. Ja kiitollisuushan siis mun mielestä todistetusti. Hyvä sanoa muuten mun mielestä todistetusti. Minä olen todennut tämän. Empiirisen tutkimuksen kautta, mistä tuleekin muuten side note, että asiantuntija, tavallaan termi, että jos sä oot niinku kokemusasiantuntija, niin jopa siitä joku pahoittaa mielensä. Niin. No joo, I digress. Sitä, että mulle oli silloin aluksi tosi vahvasti se, että nyt tässä on tämä niin kuin oikea tapa olla positiivinen, oikea tapa olla henkinen. Ja nimenomaan, että siihen ei kuulunut ärsytys, siihen ei kuulunut viha, siihen ei kuulunut mitkään niin sanotusti negatiiviset tunteet. Niin onko tässä nyt samaa, mitä sä koet tuosta niin kuin toksisesta positiivisuudesta? Joo. Ja sitten ehkä tuli tämmöinen ajatus mieleen, että meillä on perheessä aika paljon sitä, että lakastaa vähän sitä vitutusta silleen maton alle. Että että no elää nyt valita. Silleen, että no okei, mä ymmärrän, että turhista ei ehkä varmaan kannata valittaa. Mutta että miksi mä sais valittaa, jos mua ärsyttää? Niin kyllähän sä saat. Sähän saat tehdä ihan mitä sä haluut. Ja musta tuntuu, että kun jos et sä päästä sitä tunnetta ulos, niin mihin se jää? No tänne sisälle. Niin, kun jos energiaa ei voi niin sanotusti tappaa. Niin. Että energia vaan muuttuu. Ja jos tunteet on energiaa liikkeessä, niin sit jos sä et anna sen liikkua ja vaikka mennä ohi, niin mihin se sit jää? No se jää tänne kehoon kytemään. No samaa mieltä. Niin. Ja mutta miten sä koet tämän tämmöisen ärsytyksen tunteet ja tällaiset? No kun mä taas otin siitä sit sen täyskäännöksen, ja jos joku on seurannut meikäläistä TikTokissa, niin mullahan oli tosi pitkään semmoinen, että ihan tietoisestikin
tein esimerkiksi someen sisältöä, joka on todella ärsyttävää, joka on todella triggeröivää, joka menee sinne semmoisen niin kuin dark side. Että nyt pimeä puoli, varjotyöskentely, että mitä kaikkea täältä niin kuin löytyy. Ja mä oikein siis niin kuin otin sen avosylin vastaan, että mikä kaikki mua vituttaa ja mikä kaikki mua ärsyttää. Ja se teki toisaalta niin kuin hyvää, koska mä olin ollut niin pitkään siellä toisessa ääripäässä, että mulle käy kaikki. Kaikki on kivaa. Mun pitäisi olla vaan kiitollinen kaikesta. Että se oli ehkä semmoista niinku toksista positiivisuutta, mitä mä en niinku silloin ymmärtänyt. Mutta se lähti sitten niinku aivan sinne toiseen suuntaan. Että sitten mä oikein, niinku, tiedätkö, lilluin siinä ärsytyksessä. Joo. Ja mä sain siitä semmoista niinku poveria. Ja mä ehkä silloin aloin siitä niinku ärsytyksestä ja vihasta niinku ymmärtämään vaikka omia rajoja. Mutta sitähän se on oikeasti aika siistiä, että sä oot sallinut itsellesi ton fiiliksen, koska se viha ja ärsytys ja kaikki se, niin sillä tavallahan sä rajaat omaa elämääsi, että näin ei mua muuten enää koskaan kohdella. Että sitä just nimenomaan kannattaisi istua siinä niin kuin vihan ja ärsytyksen tunteessa just sen takia, että hei, että tää on asia, mikä mua ärsyttää ja mä en halua, että mulle tehdään enää näin. Joo, ja sitten kun siinäkin on erilaisia tasoja, että mikä sua ärsyttää ja mikä sua suututtaa ja mikä saa sut vihaseksi. Kun musta tuntuu, että itsellä oli... Huomasin, että niinku vitutti todella monet asiat. Ja sitten huomaa, että kun vituttaa tosi monet asiat ja antaa niiden ärsyttää, niin sekin on ihan helvetin kuormittavaa. Se on. Joo. Ja että tavallaan mä voin myös ymmärtää vanhempaa sukupolvea tai nuorempaakin sukupolvea siinä, että älä valita turhasta ja mene eteenpäin. Että se on jännittävä se raja, että missä kohtaa sä nimenomaan niin kuin vapautat sen ärsytyksen tunteen ja milloin sä jäät niin kuin rypemään siihen. Koska musta tuntuu, että se nimenomaan se rypeminen, vaikka sä niin kuin sallisit sen, niin ei sekään tee hyvää, koska silloinhan se pysyy taas siellä kehossa. Jep. Eikä se niin kuin pääse eteenpäin. Mutta mä huomasin siinä kohtaa, kun mä annoin itselleni sen luvan, niin se meni sinne ääripäähän. Että sit mä ärsyynnyin niin kuin kaikesta. Ja. Kaikki vitutti. Tavalla tai toisella. Ja se oli toisaalta hauskaa, niin kuin sisällön kannalta. Niin kuin for the plot. Mutta sitten mä huomasin, että kyllähän se kuormittaa mun hermostoa koko ajan, kun mä vittuunun kaikesta. Kyllä. Niin nyt tää on ehkä niin kuin pääsemässä siihen, että mä ymmärrän, mitkä asiat on oikeasti ärsytyksen ja vihan arvoisia juttuja, ja mitkä on semmosia, niin kuin, että ei mä jaksa enää niin kuin kiinnostaa. Mutta tää on mun matka. Mun piti käydä se. Mä oon vähän tämmönen ääripäiden tyyppi. Ja mun juttu on se, että mä oppisin sitä, niin kuin, en sano sitä, mitä kaikki nyt ajattelee. Mutta onko kultainen keskitie? No yeah. Sagerson. Mutta tiedättekö semmoista harmoniaa? Niin kun etsin harmoniaa ja tasapainoa. Joo. Mutta annaksä, toi on tosi jännittävää, kun mä oon niin jotenkin ollut, kun mä olin niin pitkään siinä, että mä annoin itseni ärsyntyä kaikesta, niin kuin kaikki vitutti. Isot ja pienet asiat. Niin toi on jännittävää, että miten, liittyykö se johonkin niinku tiettyyn asiaan, missä sä et niinku anna itsesi ärsyntyä tai suuttua? Vai onko niissäkin joku ero? Ehkä niinku asiat, mihin mä koen, että mä en saa ärsyntyä, on ihmiset. Niinku kaikkein suurin. Ja sitten myös niinku, asiat, mihin mä en voi vaikuttaa. Tai silleen, niin että jos mä en voi vaikuttaa, en mä voi niin kuin vittuuntua tästä. Tämä on niin kuin asia, mihin mä voin vaikuttaa, niin mä voin vittuuntua. Ja mähän aina ajattelen sitä, että viha on hirveän vahva sana. Että vihaa ei saisi niin kuin käyttää. What? Joo. Ja mun mielestä se on niin kuin semmoinen, niin kuin, että mikä on niin suuri asia, että se saa sua niin kuin oikeasti niin kuin vihaa. Että sä vihaat jotain asiaa. Ärsyntynyt voi olla, mutta että niin kuin vihaat sä niin, tai niinku, sitä mä rupean miettimään silleen, että onko niinku, että viha on niinku tosi iso ja vahva ja mun mielestä vähän semmoinen pelottavakin tunne. Että miksi mennä niin silleen äärimmäisyyksiin jonkun ärsytyksen kanssa, että sä vihaat ihan sitä asiaa? Mutta sähän, Lotta, saat tuntea vihaa. Niin saan! Niin.
jotenkin oli pakko tähän väliin, että mut sähän saat tuntea kaikkia tunteita. Mitkään tunteet ei ole silleen off limits. Niin. Kun just tää. Että tää on sitten se mun niinku se toksisen positiivisuus. Niin, että onko toi se määritelmä? Varmaan. Joo. Ja jättäkää, tai laittakaa meille viestiä, jos teillä on joku tosi hyvä toksisen positiivisuuden määritelmä. Apukeino. Ja apukeino. Määritelmä, apukeino. Niin. Tuo on jännittävää, koska mä en ole varmaan ikinä ajatellut olevani niin kuin toksisesti positiivinen. Mutta kyllähän niin kuin tolla määritelmällä, että jos et sä salli itsellesi jotain negatiivisia tunteita, niin kyllähän se sitten menee sillä lailla ding, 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 täällä myös yksi. Kun se meni siihen, että kaikki ärsyttää, niin sitten mä tavallaan otin sen semmosena, että no tää nyt on semmoinen aikakausi, että mua vaan niin kuin ärsyttää kaikkea, mä saan ärsyntyä. Mutta mä pääsin sitä kautta sinne, että okei, että missä ne mun rajat niin kuin oikeasti menee. Että mä voin ihan helposti mennä TikTokiin huutamaan, että miten mä vihaan sähköpotkulautoja, koska se ei oikeasti vaikuta muuhun. Niin. Se ei niin kuin, en lähde osoittamaan mieltäni eduskunnan eteen, että vittuun sähköpotkulaudat. Niin. Että se ei ole mulle niin iso agenda, mutta voi mennä mielenosoitukseen ihmisoikeuksien puolesta, eläinten oikeuksien puolesta, luonnon puolesta. Että ne on niinku oikeasti semmoisia asioita, mitkä saa mut vihaseksi. Joo. Niin sitä oli myöskin niinku hyvä tehdä ehkä sieltä niinku ärsytyksen polulta, että okei, nämä asiat voi ärsyttää mua ja ne saa ärsyttää mua, mutta sitten kun on ne oikeat asiat, mitkä sitten niinku suututtaa, niin huomaa, että mä haluan vähemmän ärsyyntyä asioista. Mä ikään kuin niinku laitan mun energiaa mieluummin siihen, tiedätkö, vihaan ja siihen raivoon. Ja mulle ehkä tulee myöskin siitä, että musta tuntuu, että kun naisten ei anneta olla vihaisia. Niin. Ja naiset ei saa niinku raivostua ja sitten tulee tää hashtag female rage. Joo. Ja tää voi olla myös asia, mikä on vaikuttanut muhun ja mun niinku ajatusmalliin elämässä. Ihan varmasti. Niin. Tai siltä kuulostaa. Niin, kyllä. Vaikka mun niinku äiti on tosi silleen suora ja sanoo aina asiat, että ei meidän iskä ole ikinä ollut sillä tavalla. Tai tiedätkö sillä tavalla, että meidän iskä on antanut meidän äitin tuntea just niin kuin antaa tuntea. Mutta niinku, mä en tiedä, se on varmaan sitten niinku tämä society, mikä on aiheuttanut mulle tämän tämmöisen niinku, ajatuksen omaan päähäni siitä. Joo, se jotenkin, jos me pystyttäisiin ajattelemaan tunteista niin sanotusti neutraalimmin, niin voisiko sekin helpottaa? Että tässä kohtaahan me niin kuin arvotetaan näitä tunteita. Niin. Tämä on parempi tunne, tämä on huonompi tunne, sä oot parempi ihminen, jos sä oot enemmän niin kuin täällä, ja huono ihminen on enemmän tuolla. Ja kyllähän siis, mä uskon vahvasti siihen, että erilaisilla tunteilla on erilainen värähtely. Ja totta kai olisi ihan sikakiva lillua jossakin rakkaudessa koko ajan. Mutta kun me ollaan ihmisiä, nyt me päästään taas tähän. Niin kuin kuka ihminen ihan vittu oikeasti on koko ajan semmosessa niin kuin kaikki on vaan yhtä ja rakastavaa rakkautta ja niin kuin tulee heti kaikkea tämmöisiä niin kuin, että pieräskelen sateenkaaria ja niin kuin, ja se, jos sä elät semmosessa Delulu-maailmassa, niin kuin ihanaa ja sä et varmastikaan kuuntele tätä podijaksoa. Sä oot, mä en jaksa kuunnella tällaista negatiivista puhetta. Ei kun kato, nimenomaan. Nimenomaan. Sä sanotit nyt ton ajatuksen täydellisesti, mikä mulla oli siinä alkuvaiheessa, kun mä aloin lukemaan kaikkia self-help-kirjoja. Ja mä aloin ymmärtämään värähtelyä, mä aloin ymmärtää energiaa ja mä aloin arvottamaan sitä. Tää on huono ja toi on hyvä. Niin sittenhän jos joku mun vaikka läheinen oli semmoisessa tilanteessa, että me oltiin eri kohdassa meidän matkaa, niin mähän ärsyynnyin siitä. Miksi toi on tommonen? Miksi se juuritiin tämä? Miksi se valittaa koko ajan? Miksi sitä, miksi tätä, miksi tota? Koko ajan vaan keskittyi muihin ihmisiin ja miten he reagoi asioihin ja ajatteli, että nytpä mä oon tässä vähän parempi ihminen, kun mä tunnen enemmän niin kun, rakkautta. Samalla kun mielessäni vihaan. Ja ärsyynnyn ihan saatanasti. Jep. Ja sitten, mä en tiedä sanoinko mä jo, mutta sanon vähän uudestaan, jos sanoin. Että just silleen, että sit niinku, se jos sä ärsynyt jostain toisesta,
niin kuin äsken sanoit, että sua ärsytti sun niin kuin joku ihminen siinä ympärillä, että miksi hän oli tommoinen, että sä et salli itsellesi sitä tunnetta. Sä et salli sitä, sua vituttaa. Joo. Ja se on aika siisti silloin semmoinen, niin kuin mulle ainakin itselleni semmoinen itsereflektion tai niin kuin itsetutkiskelun askel. Mä oon, niin aivan, että tämmöiset asiat, niin kyllä. Joo. Pitää niin kuin ehkä silleen niin kuin välillä katsoa omaa nenänvartta pidemmälle, että miksi minä ärsyynnyn. Ja jotenkin silleen kyseenalaistaa Just näin. omaa itseä ja omaa käyttäytymistä. Miksi? Kun tavallaan ne tunteet vois olla hienoja suunnan näyttäjiä, jos sä kuuntelet niitä, jos sä annat niiden tulla ja mennä, että sä et jää justiinsa liian kiinni johonkin tiettyyn. Koska mun mielestä esimerkiksi kateus on hirveän jännittävä tunne. Joo. Jos sä jäät siihen kateuteen, niin se voi olla niinku todella inhottava. Kyllä. Mutta sitten jos sä ymmärrät, että mistä se tulee, Jep. että hei, että mä oon kateellinen tosta, ja se voisi toimia vaikka semmosena aktivoivana asiana, että hei, sä selkeästi haluut tota asiaa. Siksi sä olet kateellinen. Siksi sä olet kateellinen. Kyllä. Arvaa mitä? Niin. Sä voit mennä sitä kohti Kyllä. ihan yhtä lailla. Jep. Niin, Ja sitten kun mietitään tätä, niin kuin, että suomalaiset on kateellista kansaa, mua ärsyttää se ajatus. Mua ärsyttää valtavasti se ajatus. Se kertoo siitä, että jotenkin, niin kuin, että mun mielestä sillä, että menkää ja tehkää niitä unelmia. Tehkää just mitä haluatte. Ja te ei tarvitse olla kateellisia kellekään. joo, se on jotenkin niinku, että totta kai helppo sanoa. Ja kun mä en ainakaan koe sitä, että mä olisin hirveän kateellinen ihminen. En mäkään, mutta kyllä mä huomaan, että sit kun jos mä oon oikeasti rehellinen itselleni, niin kuin jos mä oon ihan oikeasti nyt rehellinen kaikille, ketkä tätä nyt kuuntelee, niin kyllä kun mä avaan vaikka somen ja mä selaan, niin en mä voi olla huomaamatta niitä pieniä ajatuksia, jotka tulee. Että onpa siistiä, oispa mullakin. Niin. Häppäräpärää. Se onko totta. Ja nyt me päästään ehkä tähän, että kuinka pitkään sä oot siinä tunteessa, jotta se aktivoi sua, eikä lamauta sua tai lamaannuta. Kyllä. Koska kyllä mä huomaan, että jos mä liian pitkään selaan jotain vaikka Instagramia, niin ei se niinku, se ei aktivoi mua. Se kyllä lamauttaa. Joo. Ja se on varmasti niin kuin yksi syy, että miksi niin kuin ihmiset ei tänä päivänä edes tee niin paljon asioita, koska se on niin semmoinen passiivinen tekeminen. Niin tähän, että joo, vitsi kun vois vaan nyt niin kuin huutaa ihmisille, että menkää ja tehkää. Ja musta tuntuu, että mun tosi iso missio ehkä tässä kohtaa elämää on just se, että menkää ja tehkää, koska me eletään todella kuitenkin etuoikeutetussa asemassa, ihan sama missä kohtaa sä niinku kuuntelet tätä, niin on niinku mahdollisuuksia tehdä kaikista asioista huolimatta. Että vaikka tässäkin kohtaa, kun me vaikka tätä nyt jutellaan, niin maailman voisi nähdä todella vaarallisena, epävarmana paikkana. Ja sitten hitto, kun mulle tulee se, että voi vitsi, että toi tunne on tosi hyvä, jos et sä anna sen lamauttaa. Niin. Et mä en niinku arvota sitä tunnetta enää. Mun mielestä ihmiset saa tuntea, mitä he tuntee. Kyllä. Et mua enemmän kiinnostaa se just, että no niin, että lähdetkö sä tekemään jotain. Kaikilla meillä on omia niin kun etuoikeuksia. Ja mä tiedän, että mä tulen todella etuoikeutetusta paikasta. Mutta mä en anna sen lamauttaa mua. Ihana. Kun mitä hyötyä mun etuoikeudesta on, jos mä en käytä sitä hyödyksi, Niin. jotta mä voisin tuoda hyvää jonkun muun elämään. Kun se mua jotenkin, tässä tulee taas tämä niinku ärsytys. Niin kun, kyllä mua ärsyttää, että mä en ole vaikka niinku rohkeampi, sanotaanko vaikka niinku aktivismissa. Ja sitten mä avaan TikTokin ja siellä on isoja
tyyppejä, ja isoja tyyppejä tarkoitan sillä, että heillä on paljon seuraajia, paljon näyttökertoja ja muuta. Ja sitten he vois todella hyvin ajaa jotain asiaa, ja he ei sitä niin kuin tee. Niin sitten se taas kertoo vaan niin kuin musta itsestäni, että no, mikä tossa ärsyttää, kun toi ei tee. Koska mä en itse tavallaan toimi niin. Kyllä. Fair point. Tai niinku, ihana tommonen niinku ymmärrys. Mun mielestä. Mutta onko sulla sitten, Lotta, jotain ns. Niin kun, jos sanotaan, että on negatiivisia ja positiivisia tunteita, onko sulla jotain negatiivisia tunteita, mitkä sä kuitenkin sallit itsellesi? Oi. Oota, mitähän jännäks käy? Siis, ja mä niinku ehkä mä sanoisin, että mä sallin ne mun äitin kuulen. Että mä sanon äitille kaikki ne ärsyttävimmät asiat, mikä mua vituttaa. Mut sit mä en niinku uskalla ehkä muille avata. Okei. Okay. Ärsytyksen tunteet. Mitkä ärsytyksen tunteet vois mulla niinku olla eniten sallittua? Ehkä se, että... Oota. Mikä olisi niinku kaikkein ärsyttävin tunne? Niin, tai salliko sä vaikka... Et näetkö sä vaikka surun negatiivisena asiana? Niin, tämä näin. Kato, kun joku voi nähdä surun negatiivisena asiana. Kun mä ajattelin silleen niin kuin vähän, että anna kaikkeen tunteiden tulla. Niin. Kuitenkin, paitsi sen ärsytyksen, vitutuksen tai vihan. Viha on kielletty. Mut Eva, tää on niin jännittävää, siis että joku tunne on sulta kielletty. No ei se ole kielletty, mutta mä en vaan jaksa tuntea sitä. Joo. Siis tää oli todella niin kuin mustavalkoisesti ja kärjistetysti niin, kyllä, joo, totta kai. Sanottu, mutta tavallaan kun itse on myös itseltään kieltänyt tietynlaisia tunteita, niin se on jännittävää nyt puhua tässä, kun kuulee toisen sanovan, että mä oon sillai, mutta toihan on järjetöntä, että sä et sallis itsellesi kaikkia tunteita. Niin. Ja sit musta oli jotenkin ihanaa, että mä siis näin TikTokissa tämmöisen videon, missä semmoinen nainen puhui siitä, että jos hänelle annettaisiin, niin kuin, tai kun se puhui siitä, että jos sä kuolisit tänään, ja sulle annettaisiin elämä sillä tavalla, että kaikki ne tunteet ja fiilikset ja kaikki, että haluaisit sä mennä takaisin niin kuin siihen elämään, niin kyllä haluaisin. Mä haluaisin ottaa ne kaikki tunteet niin kuin vastaan. Niin miksi mä en voisi niin kuin ajatella ihan samalla tavalla silleen, että mä saan tuntea ärsytystä, mä saan tuntea vitutusta, mä saan tuntea kaikkia niitä tunteita, koska ne on hienoja. Ihanaa, että mä saan tuntea. Niin. Ihanaa, että saa tuntea. Ja mä rupean nyt itkettää. Mulla onko tänään menkat? Mut hei, kaikki tunteet sallittu. Joo. Kaikki tunteet sallittu. Mutta toi on mielenkiintoista toi, että kun sähän et voi myöskään, tai harvoin sä voit pakottaa mitään tunnetta. Siis jopa tälleen näyttelijänä hirveän vaikea pakottaa yhtään mitään tunnetta. Mutta se, että jos on semmoinen, että mä haluaisin tästä ikävästä olosta vaikka veke, niin se on hauska nähdä, että kun katsotaan sitä tietynlaista skaalaa, että missä ne tunteet värähtelee, niin musta on jotenkin ihana, että jos häpeä on siellä niinku kaikkein alimpana, niin sitten tavallaan se niinku suru ja viha, niin tulee siinä ihan perässä. ne tulee ihan perässä, mutta noi on niinku parempia. Mutta jos mä mietin vielä, että mitä niin kuin ärsytyksen tunteita mä sallin itselleni, niin ne on ehkä sellaisia tunteita, että missä mä oon niin kuin siis pettynyt itseeni. Se on se, niin kuin, että mä siis olen sitten pettynyt itteeni ja ärsyntynyt itteeni. Ja sitten mä niin kuin ehkä, se on niin kuin se, minkä mä sallin ärsytyksen tunteeksi. Niin, että sä voit olla ärsyntynyt itseesi, mutta et muihin. Niin, että voin mä olla silleen väliaikaisesti, mutta en silleen, niin kuin, että kyllä mä saan niin kuin olla ärsyntynyt jostain niin kuin asiasta, jos joku on tehnyt mulle jotenkin väärin. Mutta silleen niin kuin just mitä puhuttiin tuossa aiemmassa jaksossa, että kun antaa toiselle niin helposti anteeksi ja sitä empaattisuutta niin kuin
itseä kohtaan pitäisi olla. Että minä saan olla vittuuntunut myös muihin, Joo. eikä vaan aina itseeni. Ja sitten se menee mulla siihen, että mä oon niin pettynyt itteeni, niin että mä menen ihan sille, että ei, mä oon maailman surkea ihminen, kun mä teen jonkun virheen tai muuta. Mut joo, semmoista. Ja sit se on jännittävää, kun sä et varmaan ikinä sanois noin mulle. En ikinä. Ja mä en ikinä sanois niin sulle. Ärsyttävää. Mä otin nyt vaihteeksi näitä Deepix-kortteja. Täältä tuli mun mielestä kivoja kysymyksiä, mutta mä shufflaan vielä yhden. Joo. Anna tulla. Koska... Shuffle. Tästä tuli yksi seksikysymys, mutta meillä on oma seksijakso tulossa, Joo. niin jätetään se sinne. Stay tuned. Mulla on 2 kysymystä. Joo. Haluatko vasen vai oikein? Vasen. Yes. Mikä on sellainen asia, joka ei tällä hetkellä sosiaalisesti ole hyväksyttävää, mutta sinun mielestäsi sen tulisi olla? Sosiaalisesti hyväksyttävää. Mun mielestä ehdottomasti, siis jotenkin kun mä mietin tätä, että kun yleisesti me suomalaiset ollaan vähän semmoisia vähän hiljaisempia tyyppejä, jotenkin silleen, että pidetään niin kuin omat mölyt mahassani ja tällä tavalla, tai tämä on se stereotypia, niin mä haluaisin sitä, että niin kuin me oltaisiin enemmän äänekkäitä, ja siis tuolla kadulla niin kuin nauraminen, mikään ei ärsytä mun mielestä suomalaiset niin paljon kuin se, että naapurilla on kivaa. Niin kuin teeksi silleen nauraa ja tällä tavalla. Mä niin kuin, kuinka monta kertaa on tullut valituksia, kun ihmisillä on kivaa naapurissa? Kun sä mietit silleen, että sulla on bileet ja sieltä tulee valitus, koska siellä on niin kivaa. Toi muuten menee niin hyvin siihen, että suomalaiset on kateellista kansaa. Teillä on kiva. Joo. Mäkin haluan, että mulla on. Mulla joo. Olkaa hiljaa. Et niinku just silleen, että antakaa niiden niinku kaikkien äänien tulla. Niin, elämän äänet. Niin. Elämän äänet. Ja sitten niinku tuolla kadulla voisi mun mielestä niinku olla ihmiset silleen julkisissa liikenteissä niin nauraa ja puhua. Ja kaikki istuu sille tuppisuina. Puhukaa. Naurakaa. Tiedätkö silleen, niinku, että make some noise. Make some noise! Ja toi on aika hyvä. Ja se on mun mielestä niinku sosiaalisesti sallittua. Että jos mennään heti niinku, vaikka tonne Italia ja Espanja, se on mitään muuta kuin mölyä siellä julkisissa. Se on totta. Niin. Sitten Suomessa täällä näin. Tuppisuina kaikki mykät matkalla. Oikeasti. Se on muuten jännittävää, koska kyllähän siis Italia ja Espanja akselilla, niin kyllähän siellä myöskin näytetään tunteita paljon laajemmin ja paljon kirjavammin ja niin kuin suuremmin. Joo. Are we on to something? Maybe. Onko tämä vaan tämmöinen niin kuin kulttuurillinen ero? Voi olla. Mutta hyvä vastaus. Se olisi mun mielestä. Joo, tosi hyvä. Make some noise. Make some noise. Entä sun mielestä? No kun mä mietin, että kun toi on todella mielenkiintoinen kysymys, ja sä vastasit siihen erittäin hyvin, niin mä en oikein tiedä. Piereskely. Voisin sekin olla. Niin. Sosiaalisesti hyväksyttävää, joka ei nyt ole. Mä en tiedä, mulla ehkä menee tuohon samaan kategoriaan vähän, että make some noise. Niin mulle esimerkiksi vaatteet on tosi suuri itsensä ilmaisun väline. Joo. Niin musta olisi kyllä tosi kiva, jos olisi sosiaalisesti hyväksyttävää, että sulla oikeasti voisi olla just semmoinen tyyli, millainen se sun mielestä parhaimmillaan voisi olla. Joo. Että kyllä musta tuntuu, että todella monet meistä vielä himmailee. Kyllä. Koska on pukukoodeja, on työpaikalla erilaisia
sääntöjä, miten pitää pukeutua, niin musta olisi kyllä todella siistiä. Tai et miltä meidän yhteiskunta näyttäisi, jos kaikki vois pukeutua ihan miten haluaa. Joo. Kun te olette varmasti nähnyt siis somessa, kun on vaikka näitä, tiedätkö, semmosia vanhanaikaisia, semmosia tanssiaisia, tai semmosia niinku keijukaisjuhlia. Ja kun ihmiset panostaa ja pukeutuu ja ne näyttää semmoisilta niinku haltioilta, Joo. niin mä oon että vitsi, jos tää tossa niinku bussissa 125 olisi käytännöllistä ja sosiaalisesti hyväksyttävää, niin musta se olisi, jotenkin musta tuntuu, että meidän maailma näyttäisi paljon hauskemmalta, paljon värikkäämmältä, jos kaikki vaan saisi oikeasti pukeutua silleen, miten he haluaa. Niin. Toikin on kyllä ihan totta, että kun asetetaan semmoisia tietynlaisia rajoja siihen, että mikä on normia, mikä ei vaatetuksessa, niin se on mun mielestä ärsyttävää. Ja lokerointi on mun mielestä ärsyttävää. Heti kun sä oot vähän erilainen, niin just ajatellaan silleen, että toi on varmaan tosi outo tyyppi. Niin eikö se mun mielestä erilaisuus on rikkaus? Erilaisuus on siistiä. Erilaisuus on nimenomaan rikkaus, mutta erilaisuushan myös pelottaa. Joo, kun just nää. Tuntematon. Jotain, mitä minä en tiedä. Niin. Jotain, mitä minä en ymmärrä. Joo. Hyi, menen Joo. mahdollisimman kauas siitä. Jep. Mutta noi lokerot on myös mielenkiintoinen aihealue, koska mä oon taas löytänyt lokeroista hirveän paljon hyötyä, oppia. Nimenomaan silleen, että mä voin katsoa, mitä siellä lokerossa on. Esimerkiksi mun identiteetin kannalta. Mitä on vegaaniboksissa? Mitä siellä niinku on? Mistä mä tykkään, mistä mä en tykkää? Mä otan ne palaset, mistä mä tykkään, ja mä laitan sen lokeron pois. Mitä on esimerkiksi, jos mä identifioidun vaikka feministiksi? Mä avaan sen lokeron. Mitä kaikkea siellä on? Mistä mä tykkään, mistä mä en tykkää, ja sitten mä laitan sen tavallaan hetkeksi. Niin se on jännittävää, kun itse en myöskään tykkää siitä, että lokeroidaan ihmisiä. Mutta hitto, kun me ollaan välillä niin pahvia aivoja, että me tarvitaan niitä silleen. Tämä väri on punainen. Joo. Punainen. Mansikka on punainen. Niin kuin, että se menee sinne lokeroon. Se menee. Tai jotenkin se, että niillä lapsilla on näitä, että tämä neliö menee tuohon neliön kautta. Onhan se nyt helpompi hahmottaa jollain tavalla. Mutta se on ärsyttävää, että kun yleensä se lokerointi on niin pieni, sinne mahtuu niin pieni osuus siihen lokerointiin. Se on totta. Että sitten niinku, sit sitä just, että ihminen, joka ei lokeroidu joksikin tietynlaiseksi, niin ei voi nähdä koskaan sinne lokeroon ja avata sitä ja ymmärtää, että mikä siellä on kiva ja mikä ei. Niin sitten kun se ei kuulu siihen lokeroon, niin sitten se ei niinku tekö. Joo. Että se on niinku ehkä sitten se semmoinen, no joo. Se on harmillista. Musta on ollut kauhean kiva tavallaan prove myself wrong. Että mä todistan itseni vääräksi, kun puhutaan vaikkapa ensivaikutelmista. Kun mitä me ihmiset tehdään, ei me voida sille mitään. Meidän liskoaivot tulee ja on sillai, just että toi on pukeutunut vähän omituisesti tai toi nauraa paljon. Ja sitten tulee heti ne semmoset niinku, se on varmaan just semmoinen ärsyttävä ekstrovertti, joka osaa jutella kaikille. Ja nyt minua kyllä niin ärsyttää, ei tule yhtään mistään mun omasta selkärangasta. Nämä ekstrovertit ihmiset ärsyttää. Kun mehän ei voida sille mitään, että me laitetaan ihmisiä niin kuin lokeroihin. Niin musta on ollut todella hauska harrastus palataksemme tähän aikaan, jolloin kaikki ärsytti. Ja en oikeastaan luottanut hirveästi ihmisiin ja oli niin semmoinen, että nyt mä oon tässä mun omassa parantumisprosessissa, niin yritän nyt vähän tälleen eristäytyä ja jotenkin ihmiset ärsyttää ja ihmisten valinnat ärsyttää ja kaikki ärsyttää. Niin musta on ollut nyt ihana ja jotenkin semmoinen lempeyden ja armollisuuden tie, kun jos joku on ärsyttänyt mua, niin sen sijaan, että mä yritän lähteä sitä karkuun, niin mä oon yrittänyt mennä sitä kohti. Ja mä oon tavallaan yrittänyt varsinkin ihmisissä, että todista Meeri itsesi vääräksi nyt tässä tilanteessa. Että toi ihminen ei ole pelkästään että toi ihminen ei ole pelkästään se asia, mikä sinussa ärsyttää. Saatko kiinni? En ihan. I will set the scene for you. Joo. Sä olet työpaikalla. Joo. Sä menet taukohuoneeseen sen jälkeen, kun sulla on ollut pitkä työvuoro. Joo.
Ja se jatkuu vielä. Joo. Sä rauhassa menet istumaan ja syömään sitä sun ihanaa valmisruokaa. Ja sit siinä on se sun työkaveri, joka mässyttää sitä ruokaa niin kova äänisesti. Ja oikein ja tää on nyt täysin keksitty esimerkki, koska en ole ikinä kokenut tämmöistä. Kukaan ei fucking syö ehkä noin. Ja jos syöt, niin mä oon erittäin pahoillani. Sussa ei ole mitään väärää ja kaikki rakastaa sua. Joo. Noniin. Ja mäkin tykkään susta. Joo, mäkin tykkään susta. Niin ajattele, että jos sä katsoisit tätä sun työkaveria, joka syö sitä ruokaa, jos sä näkisit hänestä vaan sen. Apua. Niin se, että sua ärsyttää se, niin sä ajattelisit, että se ihminen on vaan ihan sairaan ärsyttävä, koska hän vaikka syö kovaan ääneen. Tämähän tuntuu nyt aivan absurdilta, ethän sä ajattelis noin. Mutta tälleenhän me toimitaan. Joku ihminen katsoo sua vähän jännästi, se sanoo jonkun jännän kommentin, se sanoo just, että se sanoo kännissä silleen, teillä on tommoset naimanaamat. niin tavallaan, että on se myöskin epäreiluista toista ihmistä kohtaan, että se sun ärsytys, niin sä maalaat sen koko ihmisen pelkästään sillä sun ärsytyksellä. Niin tätä mä tarkoitin sillä, että mä olen mennyt sitä kohti. Niin. Että mä olen antanut niin kuin ihmisille ja asioille ja tilanteille uusia mahdollisuuksia ja semmoista laajempaa mahdollisuutta. Että vitsi, tää mun ärsytyksen tunne ei ole välttämättä se ainoa tapa kohdata tätä tilannetta, tätä ihmistä. Ja mä olen todistanut itseni vääräksi. Ja pakko sanoa, mä oon aika helvetin ylpeä itsestäni. Että mä oon pystynyt vaikka niinku kohtaamaan ihmisiä enemmän kokonaisuutena kuin vaan, tiedätkö, silleen, no se nyt on vaan tommonen. Ja mä näen hänestä vaan tuon tietyn osan, mikä nyt sattuu ärsyttämään mua. Hei, ihanaa. Kehitys kehittyy. Kehitys kehittyy, mutta pakko sanoa, että tää on tullut vasta ihan vastikään. Mahtavaa. Ihana kuulla. Siis mä oon tosi iloinen sun puolesta, että sä oot päässyt niinku eteenpäin siinä niinku ärsytyksen tunteessa. Sä oot mennyt next levelille. Oikeasti kehitys kehittyy. Kyllä. Mutta mitäs viimeisiä loppukanootteja? Kanootteja? Niin. Kanootin kapean vesille laskin, seuraavana ja vaeltava. Mulla on niin ikävä tommosia yhteislaulutunteja. Mulla on siis niin ikävä. Tiedätkö, kun laulettiin Kaananissa Jaakko Kultaa? Joo. Vedetäänkö yksi? Jaakko Kultaa. Jaakko. Hei, Okei, no niin, ettei... Ei, se oli tosi hienokaan. Editoida tää. Tää nyt pitää kyllä skipata tää. Joo, mä tykkään tästä podista. Ja mä tykkään susta. Moikka! No se olisi sitten siinä. No se oli semmoista. Se oli. Ei sen kummempaa. Eipä sen kummempaa harjoitusjaksoa ja seuraavaa jaksoa ja kaikkea muutakin jaksoa ja käy ja tykkää ja kommentoi ja kaikkea muuta skeidaa. Ei, joo, kaverille.